katsottiin, että on ikäihmisiä niin paljon, ketkä ei kauppoihin saa mennä, että joku apu heidän on saatava. Siitä syystä käynnistettiin tämä puhelinpalvelu asiakkaille, että paljon vanhuksia myös, ketkä on yksin kotona, ettei heillä ole sitä apua siinä lähellä, niin että ne saa jotain kautta edes tilattua sitä ruokaa. Etätyöt on lähtenyt tosi hyvin käyntiin, että tämmöisessäkin tilanteessa pystyi niinku heti toimimaan ja muuttamaan sen oman rytmin erilaisilla, palvelee ihan erilaisia asiakkaita. Asiakkaat antaa pääsääntöisesti tosi hyvää palautetta ja ne on erittäin kiitollisia tästä, että tämmöinen on saatu, tämmöinen palvelu, ja tuntee itsensä tosi tärkeäksi siinä kohtaa, kun se palaute tulee, että tekee oikeita asioita tällä hetkellä.